Voinko mä tehdä ekana? Ei! Ei mä teen ekana! Heippa! Eli siis mä oon Kiara ja tää on. Mä oon Kiia. Joo. Ja siis tänään me tehdään musikaalivideo. Eli mä tarkennan, eli musikaali, me kerrotaan mikä on musikaali, me näytetään mitä kannattaisi tehdä. Ja niin, se siinä. Joten mennään videoon. Mut mä oon ladannut sen Play-kaupasta, koska Meillä on Android. Samsungit. Android. Tai niin. Niin. Nyt tää kirjoitu sisään. Niin, siellä mun tyyppi on. Eli siis tänne tulee niin kun aluksi, kun sä oot kirjoittanut sisään yhden tyypin video, musikaali. Sitten täältä sä voit mennä vaikka Liveboard, mulla on Finland tuolla ja Global. Sitten tää, koska mä oon päivittänyt sen. Ja sitten täällä on kuuluisia ja tällaisia. Niin sitten voit vaikka mennä seuraamaan näistä jotain. Ja mä seuraan niistä aika monia. Sitten kun jos niin oot hyvä tekee ja kaikki tykkää susta ja sulla on paljon seuraajia, niin sit sä voit päästä näihin, tähän Suomenkin listaan. Ja sitten täällä on hashtag, sitä sä näet toisten. Sitten täällä on seuraamispyynnöt, mulla on tällä hetkellä 31 seuraamispyyntöä. Ja tästä näkyy ketkä pitää liveä, tästä näkyy ketkä on tykännyt sun musikaalista ja kaikkea tällaista. Sitten tossa on mun toi bio, tuolla on mun Instagram, tossa on mun tyyppi, tässä on siis käyttäjän nimi. Ja huomatkaa mun seuraajat, 736. Tuot sä pääset kattoo kenestä saat, kenen musikaalista oot tykännyt. Ja mä oon tykännyt näistä niinku monesta niinku 914, eli mä seuraan 387. Sitten täällä on mulla 188 privaa, eli sä voit ensinnäkin, mä teen vaikka nyt tän. Oottakaa, mä otan täältä. Mä otan tän. Mä tein jotain post-videoa ja mulla on siis päivittänyt tää, niin mulla on vähän erilainen. Mä vaikka otan slown äkkiä. Slowless on tällainen, Epicils on tällainen. Eli siis ne on tässä, kun sä teet, niin ne on tosi nopeita. Mut sitten kun siinä videossa ne on hidastettuja. Sitten normaalille ei ikin kannata tehdä, koska normaali on oikeesti tosi huono. Sitten fastille mä kannattaisi tehdä, se on niinku tällainen. Niinku sit se on siinä videossa nopea ja se on hyvä. Ja sit tässä on vielä nopeampi. Mut tästä jos sä painat tosta, tarkentaiskohan se? Ei. No ihan sama, mä näyttää vähän. Kyllä se tarkentaa, mutta laita se takaisin. Jes, mä siinä saan ihme outo kuvio ja vitonen. Sit siinä on 5 sekuntia, että siihen alkaa automaattisesti. Ja silleen, jos mä vaikka nyt taas ihan sama valmis, niin mä pystyisin laittaa post, eli mä lähetän kaikkien nähtäviksi, ketkä seuraa mua. Sitten tosta saa privatelle. Tuossa on vaihtaa kuvia, siis niinku väriä. Ja sitten mä voin myös tehdä vaikka kokonaan, vaikka mä otan nyt sen nopeasti, että se menee kaikki ohi. Nyt se menee automaattisesti pois. Mä laitan sen vaikka nyt privallelle. Sitten kukaan ei näe sitä paitsi minä. Ja mä voin näyttää mitä voi olla yksityinen, jos siis on laittaa yksityistä settings. Tässä. Private account. Siis eli kun sä aloitat tekemään musikaalia tai musicalia tai mitä tahansa, niin sitten mä aina sketan fastin. Ja fastin. Sitten mä tästä niinku nappulasta tästä. Se alkaa automaattisesti 5, 4, 3, 2, 1, mutta mä otan sen nyt pois, koska mä en paina sitä. Mä haluan käyttää sitä. Niin mä otan tää reshoot, niin mä aloitan sitä alusta. Ja nyt mä teen uuden. Tää meni tietenkin vähän pilalle, mut... Ja nyt mä vaikka laitan sen esim. Privalle, se ei privalle.